Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Royal syökkäyksellä kaksi keskushyökkääjää. Nyt siellä on Stacey Thomas jo keskushyökkääjänkin paikalla. Eli Stacey Thomas tekee tällä hetkellä kentällä lähes mitä tahansa. Ja nyt sitten Justin Williams puhkaisee kentän ja Williams vie pallon maaliin. Royals lisää johtonsa lukemiin 19-0. Olipa hurjavauhtinen kaveri. No nyt siinä sitten nähtiin sitä liikettä, mutta täytyy kyllä sanoa, että kyllä siinä pitkän matkaa myöskin Ristolainen pysyy perässä mukana, mutta nyt se sitten aukesi jälleen takaovet ja ohimenneet taklaukset, ja siinä vaikka Ristolainenkin tulee, niin ei tuossa vaiheessa enää Williamsia kukaan kiinni saa. Ei saa, oli kyllä linjablokit lähti laakista kohdalle, pari sivuttaisliikettä, että Justin Williams sitä selkeä baana auki. Ja tämä tietysti raskasta nyt sitten jälleen Crocodilesin suuntaan. Heillä oli hyvä hyökkäysvuoro itsellään ja käyttivät, siis oli melko tahmea tämä enemmistä. Kaveri tulee kentälle, juoksee kaksi kertaa ja tekee 6 pistettä lisää. Nyt onnistuu snappi, mutta ei onnistu sitten tämä potku tällä kertaa, joten epäonnistunut lisäpisteyritys, jolla lukemiksi jäävät 19-0. Nyt pitäisi katsoa askelmerkit tuohon potkuun kuntoon, että tukijalan paikka. Tässä vielä nähdään Justin Williams, ja hän ei ole tosiaan, hän on nyt muutaman kerran tässä ottelussa päässyt enemmän avoimelle kentälle ja päässyt näyttämään sitä omaa liikettään sieltä. Edelleenkin hänelle tuohon tuossa tuota tilaa aukeaa, se ehkä vaan huonolla taklauskulmilla huonoa taklaamista. Sen jälkeen ei enää sitten mahdakaan mitään. 34 häviää horisonttia, tekee 6 pistettä. Aiheuttaa tämän valoshown, josta toivottavasti kukaan ei migreenistä kärsivä ole paikan päällä katsomassa. No yleensä nyt on sen verran, että ehkä sieltä sellainenkin löytyy, jota välttämättä ei siitä ilahdu. Tässä nähdään sitten blokattu lisäpistepotku ja piste, joka jäi saamatta, kuten Lamminsalokin tuossa viittoo.